Välikysymyksen ensimmäinen allekirjoittaja, edustaja Orpo. Arvoisa puhemies! Kuten valtiovarainministeri sanoi, terve. Terve julkinen talous, terve menoa. Nyt on aika herätä. Nyt on aika käydä keskustelu tulevaisuuden valinnoista. Nyt on aika alkaa tehdä oikeudenmukaista, tulevat sukupolvet huomioivaa politiikkaa. Me voimme valita tämän nykylinjan, hitaan näivettymisen tien, tai me voimme valita toivon polun. Kokoomuksen viesti on oikeudenmukaisuuden viesti. Me sanomme ei köyhtymiselle ja näivettymiselle. Kun me kaikki toimimme yhdessä, Suomi kyllä nousee ja suomalaiset menestyvät jatkossakin. Jos jokainen osallistuu, heikommista pidetään huolta, lapsillemme jätetään tasa-arvoinen ja vauras yhteiskunta. Liian usein valtiovalta näkee ihmiset pelkkinä veronmaksajina tai hallinnollisten toimenpiteiden kohteina. Kokoomuksella on suomalaisille viesti, toivon viesti. Meillä on kaikki mahdollisuudet rakentaa yhteiskuntaa, jossa ihmiset voivat hyvin ja ovat vapaita määrittämään omaa elämäänsä. Kokoomus haluaa pelastaa suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan. Se on meidän ainut ja tärkein tehtävämme. Tämä pitää olla myös seuraavan hallituksen tärkein tehtävä. Ja tämä toivo tarvitsee tuekseen tarmoa ilman tarmokkuutta, nimittäin hyvätkään tavoitteet eivät muutu toiminnaksi ja päätöksiksi. Siksi me sanomme, että nyt on oikea aika kääriä hihat ja ryhtyä töihin. Puhemies, korkomenot nousevat. Hallitsematon velkaantuminen ei enää ole vain hyvinvointiyhteiskunnan tulevaisuuden uhka, se on akuutti ongelma. Kaikkien on aika myöntää se nyt ääneen. Velkaantumisen vähättely on syytä tässä salissa lopettaa. Presidentti Niinistö totesi suoraan, että sitaatti, olemme tottuneet pitämään yllä elintasoa, jota ei ole ansaittu. Se on maksettu velkarahalla. Sitaatti päättyy. Erityisesti SDP:n vaalipuheissa suomalaisia jaetaan hyviin ja pahoihin. Pahaksi leimataan se, että sanoo rehellisesti, että hyvinvointi ei säily nykymenolla. Pääministeri Marin, älkää aliarvioiko suomalaisia, älkää sortuko populismiin. Kodeissa kyllä ymmärretään nimittäin, että kun on otettu liikaa lainaa, ei lisää lainaaminen pelasta, vaan ajaa ojasta allikkoon. Kodeissa ymmärretään, että jos menot ovat pysyvästi korkeammat kuin tulot, ollaan liemessä. Kodeissa tämä tiedetään. Suomi on tällä vaalikaudella ottamassa 40 000 miljoonaa euroa uutta velkaa. Velkaantuminen aloitettiin jo ennen pandemiaa ja sotaa vuonna 2019. Se oli tietoinen poliittinen valinta. Rahaa on, meille kerrottiin. Suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan tärkeät palvelut eivät silti ole parantuneet 40 miljardista huolimatta, päinvastoin. Me tiedämme, että tänään yhä useampi vanhus ei saa riittävän hyvää hoitoa. Päiväkoteihin ei riitä henkilökuntaa. Ja kotien arjen kustannukset nousevat. Herätys, eduskunta ja erityisesti vasen laita. Valtiovarainministeriön arvion mukaan korkomenoja maksetaan tänä vuonna 2,6 miljardia euroa. Kolminkertaisesti tähän viime vuoteen verrattuna. Tiedättekö muuten, kuinka monta lähihoitajaa tuolla rahalla palkattaisiin? Yli 50 000. Joudumme ottamaan uutta velkaa, jotta selviämme korkojen maksusta. Hyvinvointiyhteiskunnan palveluita ei voida turvata, jos emme katkaise tätä velkaantumiskehitystä. Kyse on päiväkodeista, kyse on kouluissa, terveyskeskuksista, palokunnista ja ambulansseista, vanhuspalveluista. Kokoomus haluaa mieluummin panostaa palveluihin kuin maksaa korkoja pankkiireille. Hallitus nähtävästi ajattelee toisin. Hyvät edustajat, puhemies, talous on myös itsenäisyyttä ja turvallisuutta. Ilman tervettä taloutta emme voi huolehtia puolustuskyvystämme tai torjua katurikollisuutta. Tuleva vaalikausi on aidosti viimeinen hetki laittaa talous kuntoon. Mutta tilanne ei ole suinkaan toivoton. Meillä suomalaisilla on kyky selättää haasteet. Mutta ensin pitää katsoa totuutta silmiin. Kyllä, valtiovarainministeri, velkaa on pitänyt ottaa.
ja te luettelitte kaikki ne kohteet, joihin velkaa on laitettu, mutta te unohditte kertoa priorisoinneista ja todellisista säästöistä. Ne teidän luettelostanne puuttuu. Usein kuulee sanottavan, että kaikki tietävät, mitä pitäisi tehdä, mutta ei ole uskallusta. Eli siis ratkaisuja on. Tekemällä näitä rohkeita ratkaisuja ja uudistuksia, jotka te kaikki olette haukkuneet, ja laittamalla menot ja tulot tasapainoon, Suomella on hyvä tulevaisuus. Totta kai valtion talous on iso asia, mutta keittiön pöytien ääressä mietitään ennen kaikkea sen oman kodin taloutta. Elinkustannukset nousevat, se veroja maksava ja tätä yhteiskuntaa ylläpitävä joukko joutuu nyt tiukille. Pärjätäänkö me, päästäänkö eteenpäin, sitä moni kysyy nyt itseltään. Ja ratkaisu valtio-ongelmiin ei voi olla se, mitä sosiaalidemokraatit esittävät, että verotetaan vähän vielä lisää, otetaan suomalaisilta vielä vähän enemmän, että kyllä suomalaisten arki ja yrittäjä se vielä kestää. Me voimme nimittäin valita myös toisin. Kodit totta kai pitää ottaa pahimman yli, mutta pidemmän päälle tarvitaan toivoa tulevasta. Tämä tarkoittaa sitä, että on työpaikkoja. Siihen tarvitaan menestyviä yrityksiä, että on palkkatuloja ja mahdollisuuksia. Siitä se muu yhteinen hyvä sitten seuraa. Niin yksinkertaista se on. Suomalainen maksaa mielellään veronsa, kunhan saa vastineeksi turvallisen yhteiskunnan hyvine palveluineen. Sellainen on reilu Suomi. Siksi nyt on aika puhua siitä, miten teemme yhdessä ja miten me ratkaisemme yhdessä ongelmat. Siihen tarvitaan yhteistyötä, ei kansan jakamista. Nyt on aika ottaa Suomen ohjaksista uusi ote. Suomesta pitää tehdä luja ja vahva. Maa, joka pärjää maailman myrskyissä ja huolehtii kansalaisten perustarpeista, turvallisuudesta, koulutuksesta ja palveluista. Maa, joka huolehtii heikommistaan. Arvoisa puhemies, edesmennyt presidentti Koivisto sanoi, ellemme varmuudella tiedä, kuinka tulee käymään, olettakaamme, että kaikki käy hyvin. Suomella on kaikki mahdollisuudet suunnata valoisampaa tulevaisuuteen. Pari esimerkkiä. Energiamurros on yksi suurista mahdollisuuksistamme. Uusi aika on jo käynnissä ja meillä on siihen voittavat kortit. Osaamista, maailman parhaita yrityksiä, tilaa ja luonnonvaroja. Suomen teollisuus on nyt iskukykyinen globaalin investointiaallon juurella. Puhtaita sinivalkoisia ratkaisuja viemällä voimme luoda Suomeen hyvinvointia ja työpaikkoja ja ratkoa sekä ilmastonmuutosta että luontokatoa. Toinen suuri mahdollisuus on se, että Suomessa on työtä tarjolla. Yritykset haluavat nyt palkata väkeä ja julkisella sektorilla on kasvava työntekijäpula. Autetaan työttömät ja työpaikat löytämään toisensa. Meidän on säästettävä kuitenkin, se on selvä, jotta voimme investoida tulevaisuuteen. Meidän on siis samaan aikaan jarrutettava ja iskettävä kaasua kasvulle ja investoinneille. Niin Suomi pärjää. Arvoisa puhemies, sen sijaan, että etsimme jatkuvasti ongelmia, on meidän myöskin etsittävä ratkaisuja. Jotkut haaveilevat EU-erosta, että pärjäisimme yksin paremmin tässä idän karhun kainalossa. Ei. Kansainvälisellä yhteistyöllä me turvaamme Suomea ja luomme tänne työtä ja hyvinvointia. Toiset taas julistavat, että yritykset ovat ahneita eivätkä sovi julkiseen palvelutuotantoon. Meille taas yrittäjät ovat ratkaisun avain esimerkiksi hoitojonojen purkuun, parempiin, laadukkaampiin sote-palveluihin. Politiikka on siis valintoja. On niitä arvovalintoja. Kokoomukselle tärkeä arvo on yksilön vastuunkanto. Siis, että jokaisen työikäisen ja työkykyisen pitäisi Suomessa tehdä töitä. Meillä ei ole varaa siihen, että työt jäävät täällä tekemättä. Yrittäjämenestyksen edellytysten pitää myös olla kunnossa, sillä vain työllä ja yrittämisellä yhteiskuntamme palvelut voidaan järjestää ja rahoittaa kestävästi. Turvallisuuteen ja koulutukseen on löydyttävä rahat. Ja julkisen talouden on oltava kunnossa, koska vain silloin voimme pitää huolta vanhuksistamme ja lastemme tulevaisuudesta ja siitä hienosta suomalaisesta hyvinvointiyhteiskunnasta, joka on nyt uhattu. Jotkut täällä eivät erota vuorineuvoksia tavallisesta palkansaajasta.
Kokoomuksen vuorineuvoksia ovat yli 2 miljoonaa palkansaajaa. Haluamme jättää työntekijälle ja työn jo tehneelle eläkkeensaajalle enemmän käteen omista rahoistaan. Opettajalle, poliisille, varhaiskasvatuksen ammattilaiselle. Pidetään heistä huolta. Arvoisa puhemies, hallituksen talouspolitiikassa on unohdettu suomalaisten tulevaisuus ja syöty tulevien sukupolvien menestyksen edellytykset. Hallitus on pettänyt keskeisen lupauksensa sukupolvien välisestä oikeudenmukaisuudesta. Nyt on oikea aika herätä, koska hallitus on antanut Suomen luisua hallitsemattoman velkaantumisen tielle. Esitän, että eduskunta toteaa, että hallitus ei enää nauti eduskunnan luottamusta. Näin, kiitoksia. Ja nyt siirrymme ryhmäpuheenvuorokierrokselle. Sosiaalidemokraattien